say you want a revolution, well, you know. Hi, I'm Jussi Orosa. I'm Finnish-Bolivian filmmaker. Hola a todos, yo soy Ana y soy la asistente de producción de este documental The Manual for Revolution. Okei. Joo, Eli moi, mä oon Sami Laittinen, tän elokuvan tuottaja. I was revolutionary since I was born. Syy minkä takia mä halusin lähteä mukaan tähän hankkeeseen oli se, että kun mä oon huomannut itse, että maailma on tullut ikään kuin täyteen. Ja nyt pitäisi löytää uusia tapoja, että miten me voidaan tulla kaikki ihmiset keskenään toimeen täällä maailmassa. Että se mua tässä hämmästyttää melkein eniten, että miten on onnistuttu siinä, että kun 500 vuotta on näitä intiaaneja riistetty ja sitten ne pääsee valtaan, niin että minkä takia ne ei ole lähtenyt kostamaan. Että ei ole syntynyt mitään sisällissotaa eikä joukkohautoja eikä mielipidevankeja. Että joku semmoinen henkinen kehitys siellä on tapahtunut, josta mä toivon, että me saadaan selvää tämän elokuvan tekemisen aikana ja pystyttäisiin kommunikoimaan se muuallekin. Tämä elokuvan vallankumouksen käsikirja on aina ollut osa mua. 2-vuotiaana mut karkotettiin Boliviasta vallankumouksellisena. Mun isä ja äiti oli vallankumouksellisia. Ja mä kasvoin Che Guevaran juliste seinällä katsoin. Ja mä oon aina halunnut tehdä Bolivian vallankumouksesta elokuvan. Mut vihdoinkin se on mahdollista, kun bolivialaiset intiaanit itse teki sen vallankumouksen. Katsotaan, mitä ne on saanut aikaiseksi, eikä tää varmasti ole helppo tie ja varmasti on paljon kritiikkiä. Mutta me mennään tutkimaan, mitä on tapahtunut 10 vuoden vallankumouksen tien aikana. Nyt vaan kaikki muutkin mukaan. Tää on todella mielenkiintoinen hanke. Te voitte osallistua tähän rahoittamalla tätä mesenaatissa, mesenaatti.me. Y me parece muy interesante este proyecto porque de Bolivia tenemos un gran desconocimiento de lo que está pasando ahora mismo y de lo que ha pasado a lo largo de la última década. Y es asombroso ver cómo un país ha elegido democráticamente a una persona que da derechos a la madre tierra, por ejemplo. Si crees también que es el momento de hacer este documental, por favor, danos tu soporte en mecenati.me y muchísimas gracias. Say you want a revolution, well, you know.